HPK video- ja maalivahtivalmentaja Juha Lehtola tällä kertaa Biorex-ottelun ennakossa etänä. Puhutaan maalivahdeista. Tällä kaudella uusi duo niin sanotusti. Voutilainen, vanha, Lebedev, uusi kasvo. Mitä vaikutuksia sillä on, että on niin sanotusti uusi ja vanha pelaaja? No periaatteessa ei tähän niin kuin joukkuetoimintaan. Tietysti niin kuin mun työhön se vaikuttaa, kun uusi kaveri tulee ja käydään niitä meidän juttuja läpi, että mitä me HPK-laisessa maalivahtipelissä halutaan nähdä ja miten halutaan pelata. Ja se yhteistyö maalivahdin ja pelaajien kesken, se on tietysti uutta, mutta ei se sitä tilannetta juurikaan muuta, että on se kaksikko tai kolmikko tai kuinka mitä nyt sitten onkaan, niin joukkuetasolla juurikaan muuta. Ennen kauden alkoa avointa peliä blogissa tuumailit, että molempien kanssa on tiettyjä kehityskohteita ja muun muassa maltti ja reagointi kiekolliseen aloitteeseen oli semmoisia. Mitä sä luulet, miten näissä on onnistuttu? No kyllä siellä elementtejä pelissä jo näkyy siitä, että maltetaan vähän enemmän ja ehkä sen sijoittumisen ja asennon kautta saatu vähän malttia siihen peliin, että ei pelata itseämme ulos tilanteesta, annetaan aina mahdollisuus, mitä tahansa tapahtuu. Me ei voida sen kiekollisen puolesta tai kiekottomien puolesta päättää, että mitä ne tekee. Meidän pitää pystyä vähän ennakoimaan ja sitten sijoittumaan sen mukaan, että mitä vaan se kiekollinen tekee, niin päästään sen kiekon taakse. Ja ajatusmallina vähän semmoista stand-alone-peliä, että vaikka se puolustaja siinä välissä onkin, niin se ei sitä aina sitä syöttöä välttämättä saa katki, niin meidän pitää silti pystyä liikkumaan poikittain ja syvyyssuunnassa niin sinne kiekon taakse, että semmoista on mun mielestä hyvin saatu näkyä ja ehkä sillain niin kuin katsojan silmiin, jos niin kuin eroavaisuuksia edelliseen kauteen tai edellisiin kausiin, niin sitä asennon vaihtelua, että ollaan rentona ja isona ja pystyssä mahdollisimman pitkään, ja sitten kun se laukojan uhka siellä on, niin sitten vasta ladataan semmoiseen niin sanotusti torjuvaan asentoon tai asentoon, mistä ruvetaan torjuntoja tekemään. No milloin sitten sä voit sanoa, että maalivahti on pelannut onnistuneen pelin? Sä tietysti statseja ja me katsomossa katsotaan myös niitä highlight-torjuntoja. No mulle on ihan sama, kuinka monta highlight-torjuntaa tulee, kunhan saadaan pisteitä, että tämä on kuitenkin tulosurheilua ja meidän maalivahtiosaston tehtävä on antaa joukkueelle se mahdollisuus joka ilta taistella niistä pisteistä. Milloin te teette ja miten tehdään päätös pelaavasta maalivahdista? Tiedetäänkö nyt esimerkiksi torstaina jo perjantain pelaava maalivahti? No joo, kyllä se meillä tiedossa on, että edellisenä päivänä tai viimeistään iltapäivänä se maalivahdille tiedotetaan, että kumpi pelaa, ja yleensä ainakin näin arkisin, kun meillä on akatemiatoimintaa, niin sitten ei pelaava saa sitten sen vasteen silloin aamulla ekstra harjoitukset. Sinulla ja juniorikilpajoukkueiden maalivahtivalmennuksesta vastaavalla Aleksis Virtasella on myös oma valmentaja, ja tänään olette tavanneet Marko Toreniuksen Jääkiekkoliitosta. Mitä asioita te käytte hänen kanssa läpi? No ylipäätään nyt on Jääkiekkoliitolla vahva teesi, että apuja seuroihin ja avoimuutta niin kuin liiton ja seurojen välillä. Että mä oon nyt on 20. maajoukkueprojektin osalta, niin Markon kanssa on tehnyt jo yhteistyötä, niin tavallaan ne oli tuttuja juttuja mulle ja sitten saatettiin vielä vahvistamalla sitä niin kuin seuratasolle sitä ja että miten liitto voisi meitä auttaa ja miten sitä yhteisöllisyyttä saataisiin eteenpäin ja se avoimuus varmaan se niin kuin iso juttu ja että miten liitto voisi meitä seuroja auttaa, niin se oli keskustelun aiheena. Tuplaviikonlopun ensimmäisessä pelissä perjantaina vastassa Tappara. Kyseessä totta kai liigahuippujoukkue, kuten kaikki tietää. Maalivahdit varmasti myös kovassa paikassa. Millaisia asioita maalivahdelle on nostettu Tapparasta esiin? No itse asiassa just tuossa sain videot tehtyä ja kyllähän siellä arsenaalia vastustajalla löytyy. Ja sitten ne perinteiset, että katsotaan erikoistilanteet, siellä on todella vaaralliselta näytti Tapparan molemmat ylivoimayksiköt, Peltolat ja Kuuselat ja Kemiläiset ja Petrantit.
sieltä tulee kova haaste meille. Me ollaan tilastollisesti itse asiassa pelattu hyvää alivoimaa ja sitten oikeastaan ne yksittäiset paikat, mitä meille on tullut, ne on ollut sitten tosi vaarallisia, että se vähän jopa vääristää toi maali odottamaan huomattavasti pienempi kuin mitä on valitettavasti meille tehty, mutta se on ainakin yksi asia, mitä meidän pitää nostaa joukkueena ja maalivahdelle esiin. No, mitä sitten sanoisit vielä tuosta Turun pelistä, mitä sieltä voidaan koko joukkueena nostaa tuplaviikonloppu? No kyllähän se luonnepeli oli, että se, miten sitten, oliko tuloksellisesti oikein, että oltiin 2-0 takana ekan erän jälkeen ja sitten pystyttiin tuleen peliin mukaan ja oltiin kolmessa pisteessäkin kiinni, niin kyllähän semmoista niin kuin luonnetta meiltä osoitti. Ja kyllähän kyllä se on vaan hauska juttu, että se on sitä eliksiiriä tässä lajissa, että kun se voitto tulee, niin kyllä tuossa oli hymyileviä jätkiä aamulla tuli hallille palauttelemaan ja osa jäälle, että on sillä iso merkitys, vaikka sitä me toitotetaan pelaajille, että se meidän arjen työ on se, mikä kantaa, että vastuu on sitten meillä valmentajilla sitä lopputuloksesta ja vaikka niitä pisteitä ollaan pelattu ihan ok, niin luotetaan siihen, että se meidän hyvä harjoittelu, laadukas harjoittelu antaa hedelmää ja pitkässä juoksussa niitä pisteitä alkaa tulemaan, mutta niin kuin sanoin, niin kyllä se voittaminen tuntuu hyvältä ja sen näki tänään aamulla. Sitä sitten tuplaviikonloppuna lisää tsemppiä peleihin. Kiitoksia.